Ville Väliaho ja kotoisin on Kankaanpäästä, ammatiltani merkonomi. Horoskooppimerkki on jousimies, eli joulukuun miehiä ollaan. Ja pesäpallo aloitin 11-vuotiaana vuonna 2007 Kankaanpään mailassa. Ensimmäistä valmentajaa on ihan tarkasti muista, mutta Vanhatalon Pasi on juniorivuodet potkinut meikäläisiä eteenpäin. Siinä on kyllä tämän uran yksi tärkeimpiä henkilöitä. Juniorivuosina on aika lailla kaikki pelipaikat ulkokentällä käynyt läpi. Ja vähiten huono on sitten ollut varmaan lukkarina, että siinä on jatkettu. Ja sisäpelissä on pääosin ollut vaihtaja ja kotiuttaja. Ja vahvuuksia sisäpelissä, niin varmaan semmoinen pelin ymmärtäminen ja tietynlainen taitotaso. Ja aika lailla samat ulkopelissä, että taitotaso on ihan hyvällä tasolla ja pelin ymmärtäminen. Mutta sitten fysiikas on suurin työ tällä hetkellä, että siihen yritetään kovasti panostaa. Ja pesäpallon lisäksi tärkeitä asioita on tietenkin perhe ja muut läheiset, ystävät sun muut. Esikuvia urheilussa. Ei oikeastaan ketään tiettyä, mutta noita tämän sarjan kokeneimpia lukkareita on tullut aika paljon seurattu, että siellä varmaan ne esikuvatkin sitten on. Vapaa-ajalla tykkään kaikesta liikunnasta ja seurata urheilua sun muuta, että siinä pyörii vapaa-aikakin. Liigassa suosikkijoukkue on Ässät tietenkin, Kankaanpää aika lähellä Poria, niin siitä se on varmaan tullut. Että. Ja jos sen pelaisi pesäpalloa, niin olisin varmaan jatkanut joko painia tai jääkiekkoa pienempänä, mutta tämä on niin hieno laji, että tämän sitten valitsin.